tutkimustyö terveysvaikutteisten elintarvikkeiden kehittämisessä alkoi Bolivian Santa Cruzissa vuonna 1992 ja laajeni Suomeen vuonna 2000. Andien ja Suomen suurlähettiläs Mikko Pyhälä esitti toiveen perustaa yhteistyöhanke Andien ja Suomen välillä, jonka oli määrä tulla esille humanitaarisena ja sosiaalisena hankkeena. Näin tukea Andien arvokasta kulttuuria. Tämän tuen avulla muodostui yhteistyö Andien, Suomen ja Japanin välillä. Japani on erottamattomasti mukana yhteistyössä laadun ja tuotannon valvonnassa. Perheyritys Masajo on toiminut virallisesti Suomessa vuodesta 2000, mutta epävirallisesti se sai alkunsa jo yli 15 vuotta sitten, kun perheen äiti Maria-Leena Kuosmanen teki paitaan painatukset, jossa oli koko perhe, ja hän nimesi sen käyttämällä kahta ensimmäistä kirjainta jokaisen perheenjäsenen nimestä, joista muodostui nimi Masajo. Kuosmasen perhe asui Boliviassa vuodet 1993–1999 asti. Tuolloin erityisesti perheen isä Matti Einari Kuosmanen sai mahdollisuuden tutustua syvällisemmin paikallisiin luonnontuotteisiin ja niiden ravintoarvoihin ja terveyttä edistävän vaikutukseen. Muutto antoi lisäksi mahdollisuuden auttaa ihmisiä parantamaan ruokailutottumuksiaan. Bolivia tarjoaa erinomaisen maaperän ja ammattitaitoa intiaanisokerin ja ruususuolan huolellisessa valmistuksessa. Joidenkin tutkimusten mukaan Boliviassa on maailman parhaimmat viljelyalueet. Tämä mahdollistaa sen, että sokeriruoko saa kaiken tarvitsemansa ravintoaineet maasta. Maassa, jossa ei ole tarvetta käyttää tehoviljelyä, kasvaa ravintorikas sokeriruoko, jonka mehu puristetaan hellävaraisesti. Tämä mehu kuivataan miedolla lämmöllä ja sen vuoksi kaikki sokeriruoan tärkeät ainesosat, vitamiinit ja kivennäisaineet säilyvät. Tämän jälkeen kuivatettu mehu jauhetaan ja pussitetaan. Sokeria ei kiteytetä, eikä sen valmistuksessa käytetä mitään kemikaaleja tai myrkkyjä. Ei myöskään käytetä minkäänlaisia paakkuuntumisen estoaineita. Intiaanisokeri-nimitys on annettu arvostuksesta intiaanien työtä kohtaan. Japanissa täysruokosokeria on tuotettu jo yli 500 vuoden ajan, ja se tunnetaan nimellä kokuto. Intiaanisokeri on sokeriruohon kuivattua mehua. Lähes kaikki mehussa olevat kivennäisaineet ja vitamiinit ovat lopputuotteessa vielä jäljellä. Aineiden määrä luonnollisesti vaihtelee sadosta toiseen. Ulkoisesti täysruokosokeri on tumman ruskea, pulverimaista, ei kiteytynyttä, niin kuin raakaruokosokeri. Ruususuola louhitaan käsin Bolivian vuoristosta. Nimi ruususuola tulee punertavasta väristä, joka syntyy muun muassa mangaanista ja raudasta. Ruususuolan natriumkloridipitoisuus on alhaisempi ja vastaavasti arvokkaiden suolaravinteiden pitoisuus korkeampi. Japanissa ruususuolaa suositellaan muun muassa naisille, joilla on anemista taipumusta ja niille, joilla on kohonnut verenpaine. Japanissa ruususuolasta on tullut muutamassa vuodessa eliitin suosima suola, jota saa vain erikoiskaupoista pienissä pakkauksissa ja kalliseen hintaan. Ruususuolan aromikas maku soveltuu erittäin hyvin lihalle, kalalle ja vihanneksille. Sitä käytetään aivan kuten tavallistakin suolaa. Se vain on maukkaampaa ja ravintorikkaampaa. Kaiken ruoan maustamisen lisäksi suosittelemme myös jaksamisjuoman käyttöä. Jaksamisjuoma tehdään sekoittamalla 3 desilitraan vettä, 1/4 teelusikallista ruususuolaa ja 3 ruokalusikallista intiaanisokeria. Olemme suositelleet ja suosittelemme edelleen nauttimaan tämän jaksamisjuoman joka aamu. Määrää voi säädellä maun mukaan mieleisekseen. Aluksi voi kokeilla pienempiä määriä. Alkuperäisen täysruokosokerin tunnistaa siitä, ettei sitä ole kiteytetty. On pulverimaista ja ruskeaa. Vuoden 2006 lokakuussa sain tilaisuuden Suomen anti-Japanin edustajana matkustaa Okinavalle sellaisen maailman konferenssiin ja siellä sain tavata myös tämän professori Tairan, joka on WHO:n pitkän terveyden erikoislääkäri, ja siellä puhuimme yhdenä iltana tästä terveyssokeriasiasta.
Ja siellä tuli erityisesti esille tämä, että tämän luokan sokeria, minkä Taira antoi ohjeeksi, niin normaali käytössä voi 100 grammaan saakka päivässä käyttää sitä johtuen sen korkeasta mineraalipitoisuudesta. Ja sai myöskin sitten käytännössä nähdä, kuinka nämä muun muassa maailman vanhimmat ihmiset, terveemmät ihmiset, jotka siellä Okinawalla asuvat, he päivän mittaan keittävät teevettä ja siihen sitten liuottavat, heillä on semmoisena peukalon kokoisena paloina tämä terveyssokeri, he liuottavat siihen ja päivän mittaan juovat sitä, niin silloin samalla viikolla 104-vuotias isoäiti, he kertoivat, että hän nukkui pois ja hän oli tehnyt jatkuvasti päivän mittaan sitten nauttinut tätä tällaista intiaanisokeria tai kokuto-teetä. Ja sillä tavalla hän sai pysymään verensokerin ja tämän elinvoiman tallella ja samalla sitten pystyi nauttimaan ihan kevyttä kasvisruokaa. Ei tarvinnut mitään tämmöisiä paksuja hampurilaisia eikä muitakaan. Ja samoin sitten yliopisto-opiskelijat siellä, niin he myös käyttävät tämmöistä terveystietä, ne jotka asian tuntevat, ja okinawalaisethan syövät tätä terveyssokeria yli 3 miljoonaa kiloa vuodessa, että se on huomattava määrä ja sillä varmasti on merkitystä, niin kuin sain havaita myös tälle kansan terveydelle ja nimenomaan niille, jotka sitä käyttävät. Ja tämän vuoksi tämä asia, katson, että tämä on semmoinen hyvän tahdon ja myöskin kunnia-asia viedä eteenpäin ja silloin myös voidaan katsoa olevan psyykkistä merkitystä, koska kun verensokeri saadaan pysymään tasaisena, silloin myöskin tämä aivojen kemia pysyy tasaisena, eli tämä serotoniinin eritys, eli tryptofaani, aminohapon saanti aivoihin riippuu hyvin paljon verensokerin tasapainosta ja silloin tämä siis serotoniinin eritys myöskin on mahdollista ja tämä hyvän mielen saanti on myöskin mahdollista. Joko olet viettänyt mukavan hetken ystäväsi kanssa Matti Kuosmasen luennolla. Hän kertoo koulutuksillaan omasta kokemuksestaan ravitsemuksen poluilla ja Masajon kansainvälisestä kehitysyhteistyöstä sekä intiaanisokerista ja ruususuolasta ja niiden käyttösovelluksesta. Matin mukana kulkee myös uusimmat tutkimukset näiden tuotteiden vaikutuksista.